Eli ne on molemmat jännittäviä tilanteita, ne kun astun lavalle Bikini Fitness-kisoissa ja sitten se kun mä oon elokuvasetillä ja sanotaan action. Että molemmissa arvostellaan ja molemmat on super jännittäviä, mutta mä sanoisin ehdottomasti, että kuitenkin mä oon tottunut urheilee ja se totta kai se kilpailu jännittää ja se on sellaista intoa, mutta ehkä pakko sanoa, että leffan vielä isompi juttu, että työt menee kuitenkin ehkä sen edelleen, että ehkä täytyy sanoa, että se jännittää vielä enemmän. Fitnessdietti on aina rankka kokemus sillä tavalla, että se on tosi vaativaa, että sun pitää olla tarkka ja vaikka mä nautin siitä, niin täytyy sanoa, että on siinäkin sellaisia hetkiä, kun se tuntuu siltä, että jalka alkaa painaa ja ehkä se suunnitelmallisuus, että sun pitää oikeasti joka päivälle miettiä se suunnitelma ja sellainen napsiminen tai spontaani syöminen jää pois. Ja se on ehdottomasti ehkä se, mitä kaipaa silloin eniten. Ja mä en hirveästi käytä sokeria ja näin, että mä yritän sisällyttää aina kaikki mun niinku normaalit herkut, niinku raakapatukat tai leipä tai tällaiset asiat, mitkä helposti joku muu kuvittelee, että ne olis niinku pois dietistä ja ne olis herkkuja, niin mä yritän sisällyttää ne mun diettiin, niin silloin ei tuu sitä semmoista himoa mihinkään. Mutta totta kai sit kisat lähenee, niin on pakko rajata tosi tarkasti ja silloin tekee kyllä mieli noita herkkuja. Mun ehdoton ykkösvinkki on sulle, joka oot herkutellut kesän ja susta tuntuu, että nyt pitäisi päästä sellaiseen normaaliin hyvään rytmiin ja kuntoon, niin on ehdottomasti se, että juo tarpeeksi vettä, nukut tarpeeksi ja ota aikaa itsellesi. Mene joogatunnille tai mene treenaamaan, mene uimaan, pyöräilemään, ihan mitä vaan, mikä tekee sulle hyvän olon. Siitä se lähtee.